Ystävät, toverit, voimmeko me selvitä yksin näistä vaikeuksista? Ei! Syövätkö barbaarit toisinaan vauvoja? Joo! Ei! Meidän on siis hyväksyttävä heidät mukaamme riveihimme nostamaan ääntämme. Kaikki yhdessä, surkee kuuluu kaikille! Surkee kuuluu kaikille! Omille hirviöille! Barbaarit, liittykää joukkoomme. Olette vähintään yhtä omituisia kuin me muutkin. Those guys. The Jedi. And blue. No niin, on aika ottaa meidän ensimmäinen skenaario. Tässä meillä on 3 eri armeijaa. Ensimmäinen armeija on Kalman kansa, todellisuuden vartijat. Toinen armeija on raakalaiset ja hirviöt. Kolmas on vihernahat ja veljeskunta. Skenaarion tavoite on se, että tuolla metsäalueella on 3 eri pistettä, missä on jokaisessa 2 NPC-hahmoa, joilla on pallot. Meidän pitää löytää se NPC, kuettaa se pallo tälle kentän keskellä olevalle pisteelle. Kun te löydätte NPC, niin voitte sen jälkeen yhden respan NPCltä. NPCt ovat noin tällä alueella. Palloa saa kuljettaa vain sen kanssa. Omaa palloa saa vain kuljettaa, et saa pölliä kaverin palloa. Jos kuette pallon kanssa, pitää jättää maahan. Kysymys siitä respasta. Onko se siis yhden henkilön yksi respa? Jokaisella on yksi respa, sitten kun löydätte oman NPCn. Sitä ennen teillä ei ole respoja. Koska velhokoulu aukee? Pitäis olla auki jo. Onko meillä muita kysymyksiä? Eli menette metsään, löydätte NPCn, saatte pallon. Simple as. Viedään meidän restot, eli lähdetään niiden kanssa. Tai... Let's have the one that's working. I don't know how many the others have. Okay, they. Yes. Tässä odotellaan vähän, että NPC pääsee paikoille, mutta voisi käydä nopeasti elokoulussa. Everybody käydä kaupassa rahaa siihen. Yeah, mine. Let's ask our leader when he shows up where we bring our stuff, whether we take that. Yes, we have to go with him. And we can rock out. Yeah. Others like have also approximately like like users. Yeah, it's also quite balanced actually. Yeah. And they have guns. A pneumatic guns. It's very cool. Watch out for it. I'm behind it too. That's okay. We switch. I might take it. The Jedi are the strongest army because the most experienced warriors are all there together. Yeah, they Yes. seem pretty strong. Yes, The very, defenders of reality. very defenders. But they're gonna switch to be like balancing, I guess. That's okay. Where did Vasily go? Wait, do we have to find our own NPC? Maybe. Well, no one else is looking for any NPC. Yeah, but there were... Let's wait for information. Well, yeah. Yeah. Я либо его отбрасываю, как бы... Я достаю
Vill ni просто когда плазиакции подходит, я думаю. Vaihdetaan. Onko se toista kanssa mukana? Sä et halua, että mä käyn sitä? Okei, voit laittaa pois. Mä vedin tähän. Varmaan katsoo niinku nesteytystä mukaan. Nostetaan aina jonnekin kentän laittaa. Mä mietin siirtääkään me. Kohta selvii. Vedän sinne. Ainakin mitä mä oon katsonut noita ennakkoasetelmiin, niin on aika metsäpainotteinen systeemi. Jonnekin tien varteen. Hei, me oltiin vaikka No siis toi on aina tossa, mutta toi on aika varmasti me mennään metsään, niin viedään sinne. Mutta kannattaa myös autossa, on nyt Kyllä, ja sitten tulee myös kakkoslevelin missioita. Ehkä tästä kannattaa ottaa joku tämmönen. Tuossa esimerkiksi ihan sama mitä ne sarvipäät on, niin mielestäni niitä 2 pitäisi ainakin löytyä. Ainakin 2 pitäisi. Tapio Rautavaara oli kuuluisa keihääheittäjä. Kyllä. Myös Joosio. Patjon metsästä jälkeen toisenlaista. Pitikö jousiampuja tuolla vihollispuolella? No mielellään, mutta ei me siis... Oma. Nämä on kaikki tämmösiä erittäin salaisia nefariöisiä agendoja suorastaan. Tässä hyökätään nyt kaikkia vastaan. Mä haluaisin, mä nyt luotan ihmisiä, että ne ottaa kuolemaksi nämä. Ensimmäisestä tehtävästä saa killan jäsenyyden ja killan jäsenyydestä saa huomattavia etuja ja velvollisuuksia. 200 for the legendary scroll. Yeah. The mushrooms. Sitten vai etsit minutkaan siinäkin ensimmäinen ykköstason tehtävä se. For 30 points this mushroom should give like... It's probably a quest item. A piece of meat, right? Yeah, it's Extra arrows. Palkinto. yeah, 6. a stone. You pull it in the back random so you can get... A hat of talking to the dead. Yeah, I have only 2. Oh. What is this? This is a hat of talking to the dead, like this. Oh, hi Danny, it's nice to see you. If you dead, you have the hat and you can talk. Can you actually get the hat, like for real? Right? Wizards hat. You can become wizards. Oh, that's Can we keep all our armor and weapons with the hat and become a wizard? Oh, 80. 80. Let's make 80 and just like We can make 80. And one thing? Yeah, what does it mean? When you complete the first level mission, you will join the Bounty Hunter Guild. You get a super cool red sash. So you can identify the other guild members. At the beginning, the membership grants all sorts of good things, but there are also responsibilities and duties. But we can talk about them later, yeah. And there's also some quests that you can only complete in your member guild. These are the first level missions, and I have the second level missions, and there will be third level missions, and they will. How do we improve? You have the truth in your heart. Yes, okay, great. And then you will come see me and you say, hey, I killed 3 of them. Probably we're not going to kill 3 brothers. No, I want this one. Which one? Okay. Is this like shared? The Brotherhood. This is No, it's the... just for one guy. Nico, what did you get? Show me. So if I you need to want hunt join, 3 you can Brotherhood. take another mission. So, The yellow guy. Feel free. don't give that one.
What was that? That's us. That's three of us. Those are the guardians of the reality. There's me, there's Vera, there's Timofey. Guardians of the reality. Yes. They're our friends now, so we don't take it yet. But you can kill like 2 guys with horns. I think that's a good one actually. I'm guessing there will be 2 guys with horns. There are our enemies, so I recommend somebody take it that wants to do. Yeah. Yes, of course. And Claudia, what? A gladiator is a guy with these kind of weapons? Yeah, with these kind of weapons. You know, the one with the bear upper body and one of those guys. Because they're Okay, that's a good one. Yeah, That's they look Will that one they're like count? a lot rarer than, you know, finding a 300 piece, but there's like 5 guys Will- with these. Will that one count as a gladiator? Guys with the throwing spears. Will that one count as a gladiator? Oh, the one in the back or this one? This in the back, The red one. red one. Yes, Definitely. I think so. Yeah. Skenaarion alkuun minuutti. So just kill this guy. Just backstage. Ilmaiseksi tietoja ei ainakaan. Danny, you have a bee on your ass, mate. I think this one is also a gladiator. I think there's many gladiators in this group, it seems. Let's join the Jedi. Okay, tell me if you see those brothers. They seem like gladiators as Yeah. well. Like, yeah. Right. Together we can do so many quests with them. Go there right now. Join the Jedi. Go with us. Allow me. Just in case. Ei voi luottaa. Okei, mennään. Hyvin me kuunneltiin taas. Aina välillä jonkun pitäisi mennä ajoon. Jonkun pitäisi kuunnella. Link, sinutkin on palkattu riveihimme. Kun on tämmönen action-figuuri armeija. Ihan vitun perättiin. Aika paljon. On vaikea juosta, koska Ehkä vähemmän kuin noilla hirviöillä valikoilla. No. ei oo kauhean sniikkejä. No niin, tämähän tässä vielä unohtui, mutta kun on satanut edellisenä yönä, niin nyt sukat on märänä.
Miksei sitä hiistä listetty? Hei! Barbaria NPC, Gobliner NPC, Eesti vai vihollisten armeija, varmaan meidän NPC. Me ollaan jälkeen Goblinin NPC luokse vaan olevan kuin... Oluttautua vihernahkoihin ja todistaa arvon. Meillä jäi osa taakse. Joo, 5 perään. Tätä NPCtä ei pystynyt tappamaan. Vai? Jaa, en tiedä. Koska sehän olisi olla ihan strategia, että jos ne olisi voinut tappaa, niin olisi vaan pistänyt hengiltä ja sitten... Tai sitten jäänyt seisoa siihen ympärille. Mutta... NPC kuolee kun ne haluaa, jos ne haluaa. Ahaa. No tyhmä. Siinä on juuri, ei me normaalit, ei me normit pystytä niitä listämään. Paitsi jos on erikseen sanoa. Jos joku ylijumala on kestää mieltä, että nyt voita. Hirveä hyminen metsissä. Siis tätä on ollut joka vuosi enempi. Tai enempi kävelemistä, mäkeä ylös tai mäkeä alas, puskassa tai ei. Ja sitten 5 minuuttia vapaa. Kyllä mä viime vuonna sain hullun flankin. Menin tuolta, flankkasin koko vastustajan armeijan selkään. Monta tappoa sai. Ryteiköstä hirveällä kierrolla. Just kun viimeinen vastustaja. Tämmönen ääni. Noin. Mitä helvettiä samaa? Siinä on barbaraa. Eiku auttaa. Niko ja ensimmäinen askel. Eikö mä Menikö annetaan viholle? Meillä on semmoinen fiilis, että ne laittaisi niitä syvälle metsään, niitä objekteja. Niin no meillä on haikua. No vihollisia, eikö se ole? Joo. Onko sulla jotain muita näkiksää väitä? Siellä velhokoulun takana saattaa olla. Toi on velhokoulu. Ei, toi on vanha velhokoulu, se velhokoulu. Ensimmäinen haastaja. Barbaarit tapetaan. Eli me lähti väärään suuntaan. Voi vittu. Niin, jos lisätään nuo kaikki, niin sittenhän tilannehan on hyvä, koska meillä on vähemmän vihollisia. Niitä on pari kalmaa tossa selässä. Että... Flankkiin tulee kans pari. Tossa. Tai nisku kylkeen enempi ehkä. Et mä spaavannut. Pitäis mennä niinku tohon. Oltiin vaan aurafarmalla nyt on vapaa. Eikö piti löytää ne NPC-saran restot? Ne muuten löytää sen saman tien. Ne on vastustajia. Oh, sorry. No, voima-avulla mä en kuollut. Ilmeisesti ei. Siellä on vaan vihollisia.
Ei lähde. Pelkokoulun takana kuulemma. Saattaa olla meidän. Seurattiin vaan voimakutsua ja sitten kun tuntemattomia ovat voimanteet. On kyllä kieltämättä. Voit jatka sinne päin, mä oon tuon tietoa, jos tuolla toisella puolella löytyy meidän NPC. Näytäkö kaikista muista tuntuu viime vuonna? Mä tiedän musta. Mä keskityin hengittämiseen vielä siinä vaiheessa. Vanvaarit ottaa niiden pallon. Nyt, totta. Okei. No, on kuollut. Vanvaarit tekee pisteen, jos ei tapeta niitä tästä nyt. Who cares oikeesti? Nyt. Siinä on pallo, mutta ei onks teillä respa siinä? On! Joo, ei mene. Montako respaa? 17! 17 eli helppoa! Ei kun se on se mitä muuta vatsalihasta tuolla on. Se pää lähti! Yli! Oh god! Se on rumeempi tollasena! Ei oo hirviöiden tässä. Tässä oli varmaan niitä goblineille lähti pois. Mä en tiedä minkä meni. Ette oo varmaan nähnyt meidän, jos ootte ollut täällä puolella. Se ei ole... Onks tää niinku seinä eikä ympyrä? Voiks tää niinku... Seinä! Oh no! Hiisi juoksi peräämme ja nyt me ollaan kaksi jediä lyhyempiä. Harmittava tilanne. Kyllä. Meidän palloa ei vissiin löytynyt vielä. Ei kyllä. Se on sekä hyvä. Tuossa on se syypää. Pitäisikö se nistiä? No meillä on ydinvoima.
Vasili löytynyt? Ei. Ei ole löytynyt. Ei ole löytynyt. Mulla ei vielä mitään käyttöön ollut. No niin, maistelkaapas se mallo. Ei minulla ole kiire vanhalla höpsöllä. Meillä on status quo, Erko hyviä. Hyvä, kun minä pitää kaivaa tästä. Tuolla on kuolleiden ämpä. Kuolle. Pallo vasemmalla! Me uudeltiin ja vasemmalla! Pallo vasemmalla! Pallo vasemmalla! Pallo! Pallo tulee tuolta! Jedit, pallo! Mitä tulla on täällä? Mikä väri se on? Ai niin, Epäkuolleet on meidän puolella. Näyttäkää pallo. Ole keskellä. Minne? Tunne. Tulee punaisen. Estetään toi punainen pallo. Se on ikävä pallo. Noniin. Ota se. Okei. Olipahan matka, tulipahan tehty. Oho. Matkustimme pimeyden läpi ja löysimme tiemme takaisin valoon. En ole ihan jäätävä ylivoima, me voidaan vaan mennä tästä yli. Ei, mutta... Mestari Jonan ansiota tämä oli. Häntä voi kiittää. Oi mestari Jonalla! Oikea ase. Välttäkää kuolemaa, koska teistä saattaa olla sellaisia. Tässä on pallo. Taaksepäin. Mene taaksepäin. Ei mennä tästä. Väkivallan tienolla. Kolme. Hyvä Kalman kanssa. Tai siis, no en minä tiedä, onko tämä nyt hyvä asia. Herätkää henkiin. Täällä on pallo. Hienoa. Palauttakaa se pallo sinne, jos haluatte jotain kultarahoja.
En ymmärrä mitä epäelämässä kullalla tekee, mutta se on tietysti... Otan kuolematta. Päällä. Tää oli kaulaviilto. Kalman kanssa ihastuttavaa, että olette tulleet viettämään tätä depressiivistä epäelämää tänne lomautettuna ikuisesta unestanne hetkeksi kävelemään täällä. Miten voimme palvella, herra? Ei tarvitse palvella, se ei paranna minun masennustani. Minä kärsin kroonisesta anhedoniasta, minä en pysty tuntemaan mielihyvää. Tää ei oo kyllä Loren Hakkure. On tää nyt videopeleissä. It's canon. Nyt olet vajonnut pimeyden puolella. Obi-Wan! Kenellä on meidän pallo tällä hetkellä? Oh Lord, saanko uuden elämän? Totta kai. Kiitos. Eläkää, tai siis älkää elä. Se oli elämäni kannattavin 50 metriä. Kävelen takapäin. Hyvä Spartakus! Kerro, kyllä pallon kanssa. Herrasti kun pallo. Se on se meidän yhä. Take my company. Ihan varmasti. Ei tosta mitään vaan. Niin pikkasen vihaa lisää mun kuulaa. Oi voi. Mitä hän lukee? Videoni paukkuvat ja loukkuvat ja jouduin valitettavasti tänä taistelukertana ottamaan nämä aikuisten inkontinenssit. Se ei oo mun. Saattaa olla mystinen skenaario. Pistä mieleen paikan. Thank you. Tänne mulla on sulla lahja. Missä menee? Voit liittyä kuolleisiin, mene reunaan, me tulemme sen takaisin. Varotaan. Naista!
Muistakaa Kalman kanssa, että te pystytte heräämään henkiin kenestä tahansa NPC:stä. Paitsi sinusta. Barbaarit on perässä. Paitsi minusta. Minulla ei ole voimaa ilmeisesti herätä meitä henkiin. Ei ole nopeammin kuin tämä. Varokaa selkää, varokaa selkää. Jätetään vai? Silti mennään vaan eteen. Santtu, tää on kakkoskenaaja. Onko muka? Sun pitäisi vaan metsää. Kello on pitkä keppi, vois tökkiä vähän tonne pusikon päälle. Mulla ei oo kovin pitkä keppi. Hyvä, taistelkaa! Ei! Jatkakaa vaan saattamista. Olli! Itola! Miksi se menee tähän? Tässä jotakin. Ai siinä. Joo. Ei se menee hitaasti. Onko minä pysähdyn? Minun olemassaololleni on annettu universumia tasapainottava funktio, joka tarkoittaa sitä, että minun pitää myös tasapainottaa omalla liikennopeudellani pelimekaanista etenemistä. En ymmärrä, mutta hyväksyn. Mitä se Vasilis Usku ei oo. Mitä? Se on meidän verellä. Kävelyä ja vähemmän sitä eläkellä. Suunnilleen 120 000 vuotta sitten otimme tuolla tikkakilpailun kesken suuren taistelun Päkyrin kanssa. Joo, kerro matkalla, kerro lisää ihmeestä. Papi haluaa kuulla niin paljon. Mennään Emmekö me nyt kävellä? Ei mennä tikkakilpailuihin. Eikä sulla on kahvit valmiina. Ei lähellekään. Sanoitko mitä? Sanoit, mitä sinä sanoit? Etenee. Meillä oli suunnitelma, että joku olisi tullut Amerikasta. Menee kaverit tänne eteen, Itola! Spartakus on kuulemma hyvin säilytty muovipusseihin ja taskuihin. Minä saavuttaa. Että suosittelisin, että sinne reippaasti menemme niitä tutkimaan. Pitää tarkastaa, saako siitä hyvän hiiliin. Onko siellä kauhea mähin? Vihollisia serää! Silmäni ja näin Airbnb-hotelleja tässä. Kyllä. Valtavat turistimassat. Puskekaa, valtaosa puskekaa. Ei oo mitään syytä pyörimäisten sukua. Tätä tullaan aikamoisella rytinällä. Mulla on pyörinyt. Matka jatkuu. Jos teillä on jotain sua vastaan, niin sun pitäisi ehkä jatkaa matkaa. Joo, mutta siis jos he yrittävät lopettaa tämän minun surkean epäelämäni, niin mielestäni he ovat omalla tavallaan ystäviä. Nyt sieltä lentää nuolia. Mitä? Eihän tällä ketään muitakaan. Selkeästi ottanut liian rennosti täällä miljoona vuotta. Mitä? Tajuatko sinä, että tällainen krooninen vakava masennus on koko päivä työtä? Oikein. Näköjään pikkaa kanssa. Yrittää enemmän. Anteeksi, minä en ikinä ole uskonut varsinaisen pahuuden olemassaoloa, mutta tuo retoriikka kuulostaa nyt kyllä sen verran kovalta, että saadaan kohta muuttaa tätä. Vasili, se oli semmoinen leijuvaa kuollut olento tuolla metsässä. Se ei puhunut kieltämme. Tiedätkö mitä asiasta? No olisiko se ollut liito-orava? Olet jättänyt mustikatkin tänne. Niin. Kaikki myynnissä arvona on jätetty tänne. Se johtuu siitä, että minun esophagukseni ei toimi, jotenka olen kohtuun tarpeettomana pitänyt sitä erää. Katsokaa, ettei yhtiön viholliset pääse tekemään mitään.
vahingoittaa Karille. Jos lämpenee mukavasti sitä kahvista. Katson, että niitä ei käy. Niistä pitää tehdä ilmoitukset. Espressokoneessa. Miltä se kuulostaa? Päihteiden vaikutus on aina korkein. Tuolla oikealla takana. Mihin se Vasili meni? Tässä. Ei. Lämpinähän se oli. Anteeksi. Raakalaisia! Aha, Tomi jatkuu. Vasen! Muistakaa respas! Oma! Hieno! sankaritekoja. Se on myös työnantaja. Ei sinne päin, siellä on vaan noita rumia. Kahviossa on myös ihana sohva. Ettei tuo Vasilyn jää tänne. Elämä ja kävely tässä eksistentiaalisella polulla on meillä muokannut omaa. Moistakaa respa! Kahvion sohvassa on memory foam tyynyt. Ihan sama kuinka luisevassa piirteessä. Aivan mukavan tuntuinen. Barbaaria vasemmalla. Anteeksi. Hei, tää tulee! 3 barbaaria vetäs! Mitä enää voi ampua? Haavoittuneet! Sua lähtiin selkä. Pankkiiri! Luotettava firme. Oi, mutta odotapa vain mitä tuolla nurkan takana on. Mitäs siellä on? Me metäs lisää! Oikeet oikealla. Oikealla taas. Ei oo. Varakaa edessä! Onko meidän... No mennään. Haavoittuneet! Mutta minä todella odotan, että täältä löytyy se kirja Aarre, mistä nyt... Epäkuulupelo vasen! Järjestääksä? Oota. Se ei näy katteessa Vasilyn, sillä ei ole mitään väliä. Veera, tielle! Tomi, panssari! Joo, ei hätää, se lähti. Okei. Mä veikkaan vaikka kötin pääsee puoleen. Painavaa, pidetään eteenpäin. Oikeat tulee yksi. Tätä restoa. Päätä näin. Ei voi herätä henki tuolta mieheltä tuosta todellisuuden paikasta. Lisää barbaareja. Joo, kyllä se varmaan riittää. Rapaamestari hänet arkeen. Skenaario ohi, minut tapettiin. Skenaario ohi, minut tapettiin. Sieltä tuli barbaaria tappa. Edestä päin. Skenaario ohi! Skenaario ohi! Siinä lähdetään töihin. Haavoittuneita. Olette valinneet väkivallan tien. Toisko! Tuu! Kumpi? Oikein ampumaan aseella on tehokkaan. Täyskiirinen. Oh my god, se paukaat. Ei lentänyt enää aikaa. Eli hän on suojassa. Tuon sinisen sisällä.
Saanko pilven laittaa? Hyvin tylsää. Aika lapioida! Colin! Hyvä! Tunnetaanko vähän? Colin! Minä koin suurta vetoa keisarinen suuntaan. Minä en näe missä päin se on. Kuolin! Tässä on matsi vielä. Jaa. Miksi on poikki? Mitä ne etsiä keisarin Wait for the Jedi to move in Contact is happening there. Nico is yelling like crazy. He's behind us now. Let's go. Nico tulee selkään. Come on, Pai. Together with the shield. Yeah, I know. I want to stand behind the tree for the archers. And shield done. Vihollisia siellä. Jokeri! Elossa? Kuollut. On. Kuollut. Jousat ton periseestä. Kyllä. Daniel! Help! Dani, help! Se tappaa puun! Ilkee! Odokaa! Pelässä! Sillä tuo oli hyi! Keep it straight. Ewok! On the right, Steven. Timofey. Timofey, kill Steven. Stabber. I'm back. Back, Tommy. Autti poimikko se heittari siitä. You lost your arm. You need help with your arm. You can have Thank you. Let's go kill Steven. Barbaari! Ota tuoli! Okei, se on. Jalka! Barbaari! Barbaari, sitä mun jalka! Sitä mun jalka! Onko se vihollisia Runkataan! Kuoli! Yes.
Mä kuolen ihan. Eikä mä vaihdan vähän paikkaa. Jäänkin täältä. Mennään runkkaamaan. Barbaarit! Onko vielä hengissä barbaareja? Kuolleet kyykkyyn! Barbaarit! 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 Onko jädejä? On jädejä. No, okei. Ei, koska tuo on auki kokonaan oikein. Menee tarpeeksi nyt. Go. Timofei, we go around. Tuuttiko kiertoon? Sankari on saanut vähän enemmän. Oh. So Ota niin kahden kyngas. Tuolla on kyngas. Kyllä. Tuolla millä kallataan. Omien luo. Omien luo. Omat on tuolla vitussa. Onpa jännä paikka olla omia. Seis. Hyvä. This is where we hold them. Not one step back. Ja jos se nyt kääntyy tonne vasemmalle, niin sit on tekkiin sylkeä paha. Kannattaako sun mennä noin pitkälle eteen tuolla aseella? Se vähän kiinnostaa. En mä epäile. Vahtikaa häntä. Hän laittaa sieltä. Selkä! Venää sekki, mitä vaikka hattu päällä. Eitä mietikin narppaa sinua. that guy. Lääkintämies! Urha! Embrum tuli taas tänne. Vasemmalla on. Ota parantaja. Vihreät arvot! En voi hiilata enää. Ihan pitäisi olla niinku ne. Ihan kuin. Onko lääkintämiestä? Selässä! Puukkokorva. No niin, jatketaanpa seikään. Ei tänne tuutu mitään. Olisiko lääkintämiestä? Ration at Deum. Terveyshuolto!
Onko täällä? Työterveyshuoltoa! Sillä... Pystytkö hiilaamaan? Sofia. Pystytkö hiilaamaan? Asku! Asku! Tultiin tähän tulokseen, että Mä luulen, että Joose ei jättäisi juosta tolleen. Tämä on äkkiä aika poliittista tämä tapahtuma. Mitä sä odotit, että tapahtuu, jos sä laitat kapitalistit vastaan? Vastaan. Niin hetkinen, kuka se olisi saatettava ämppäriin? Päkyr. Giggeli irti. Jos vangittee sen kikkeliin, niin yhtääkö se? Varmaan. Mitä näköjään jäi tähän? Tulpa. Mä NPT meni tuolla. Mettässä ainakin. Monako se on? Se on hyvä, we have Päkyr at home. Totta, ilmaista Päkyr haluaa ettaa mua aina. Voisin kyllä kokeilla mennä Puolaan ja mennä siihen. Minullakin on muna! Ressaako Päkyri mut uudestaan vai oppiks jo ekasta virheestä? Tää ei kyllä kuulu. Kolmennesta tapahtumaa. K15 vähintään. Mäkin sanoisin, että tää K15 tapahtuu. Maailmasta liivassa. Mä pääsen kolme viikonloppuun kuukalle. Sekin. Sama kissa on siinä. Ihan vähän selvästi. Hyvällä tasoisella painaa, kai me saavuttaa niitä tälleen. Takana olivat. Mikä taikarobotti siellä on metässä? Onko hengissä? Elossa oleva vihollinen. Hörkkiselässä. Meidän puolella ole. Ei ole. Meidän puolella ole. Missä meidän resta oli? Tää tulee perään. Oi, nyt Eskelin kitara soo. Hyvä duuni. Voit saada tapostasi bonukset. Vaikka välillä hyviä tarjouksia onkin. Kasari! Jalka pois! Älä. Meillä on hyvät uunit.
Tästä meidän NPC. Niin se nuolimäärä vaan vähenee, saatana. Et käyttänyt panssaria mun tästä. Eikö ei mitään? Ei mitään. Siellä! Raakalainen oikealla! Porukka! Our NPC is behind there. Käsin tarvitsee. Viskastasi omaani, niin mulla ei oo enää yhtään. Niin häviin. Ohjaan! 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 Ei kannata puolella. Mä en tiedä, huomasit sä, mä heti ampuin sun perään. Sulla oli, mä en tiedä, tiesit sä eikä tietoisesti, että sä teet niin pienen. Ei sitten meni hyvin. Selvisitkö eroon? Saitteko taisteluja? Joo, me kiertiin just se eteen ennen tätä lopetusta. Ja no niillä on iso nyrkki siinä, ei se kahdesta voinut. Mutta kokeiltiin me. Voimaan katsessa. Joo. Oikeesti? Käsittääkseni joo. Wow, miten se saatiin? Iskikö jo? And then I can heal your legs and arms. Okay. If needed. It's also good. If I can manage not to Can get you red can stones. you remove the joker from the enemy? No. So you... No, we have the wizards do mostly healing and So you can heal our limbs. yeah, I can heal your limbs and I can give your if you have this Armor. Armor, I can get armor points back. But not the joker points. Nice. Yeah. Kyllä. Kyllä. Nice hat. So you have extra armor because it's metal. Yes. Can you try my this? Mulla ei ole näitä heitsoseinäitä, niin mentä siinä mitään. You can just put the Necromancy. Eiks meillä ollut se loitsu? Se olisi meillä ollut. Se oli se pirka. Niin henki herätys vai? Pitää katsoa se.
Katselija edestä. No pitää kääntää. Hän meni sisälle, oh no! Hän tuli sieltä pois, oh no! Heihän, ottakaa vähän joku ilmeisesti sijaan. Whoa! Whoa! Look at the Jedi! Oh my god! Otan pisteet tuon takia. Taistellaan. Vasemmalle tehty. Minä kuolinkin! Kylläkö vitu meni? Fuck you. Onko haavuri? Tänne yksi haavuri! Pitkä se! Pitkä se! Nyt käsi. Joo. Oikealla! Lähti voittaa. Mitä ettei. Tää näkyvyys vähän tätä sitomista haittaa. Kummasta päin tän pitäis mennä? Näin päin. Ja ympäri. Hyvältä tuntuu ainakin. Jostain kohtaa se pitäis lähteä kiinni. No. Kiitos. Oliko se siinä? Vähän näyttää sillä. Onko täällä vielä? Goblini juoksee! Oliko se siinä? Mikko, kuulitko missä mä olin? Hyvät bileet ainakin. Hyvät bileet ainakin. Niin on, vaikka muuten ei mene hyvin. Ja sulla on näin paljon loitsujakin. Ei, on kolme. There was 40 feet between them and they stopped to make their play. And the swiftness of the Ranger is still talked about today. Texas red, not cleared leather for a bullet fairly ripped. And the Ranger's aim was deadly with the big iron on his hip. Big iron on his hip. It was over
tried to match the ranger with the big iron on his hip. Big iron on his hip.